grilliä ollaan muuraamassa ja netistä on nyt sitten valittu tämä malli, mikä täällä paketissa on. Ja täällä valmistajalla on aika hauskoja nimiä näillä tiiligrilleillä, nimittäin siellä on Mattia ja Teppoa ja Akia ja Turoa. Mutta tämä grilli, mikä täällä paketissa on, niin on nimeltään Matti ja semmonen me nyt meinataan tähän muurata. Tämä on siinä mielessä tosi kätevä paketti, nimittäin täällä on ihan kaikki tarvikkeet tuohon grillin muuraukseen, paitsi pohja. Sittenhän täällä paketissa on myös tämän grillin muurausohjeet, eli täällä on ihan vaihe vaiheelta, miten tämä muuraustyö etenee. Eli selkeät ohjeet ja näiden avulla tämä grillimuuraus varmasti onnistuu. Tiiligrillihän vaatii aina kunnollisen routimattoman pohjan ja tässäkin on nyt sitten betonivalu, jonka päälle on vielä muurattu pihakivet ja sen päälle laitetaan bitumihuopakaista kapilaarikatkoksi niin, ettei kosteus maasta pääse siihen tiiligrilliin nousemaan. Näiden ohjeiden avulla, kun aletaan tällaista grilliä muuraamaan, niin siellä on aika selkeästi kuvattu kerros kerrokselta, miten tämä muuraustyö etenee. Ja tämä kuorimuuraus tehdään sitten ihan normaali muurauslaastilla, joko sillä värillisellä tai harmaalla, ja me käytetään tässä nyt värillistä muurauslaastia. Mutta senhän voi valita sitten oman mieltymysten mukaan, samoin toi kuoritiili, sen voi valita sieltä mallistosta, että mikä eniten sitten silmää miellyttää. Tämähän on tässä hirveän hyvä, että kun täällä työmaalla ei tarvitse millään lailla leikata tai sahata näitä tiiliä, koska kaikki kappaleet on valmiiksi siellä tehtaalla jo sitten viistetty ja numeroitu ja katkaistu oikeisiin mittoihin. Eli oikeastaan samalla perusperiaatteella menee tämmöisen pihagrillin muuraaminen kuin muutkin tiilerin tulisijat. Ja jotta tämä muuraus viimeisen päälle onnistuu, niin vatupassi ja mitta on aika tärkeässä asemassa tässä hommassa. Nousukorkeus on 75 milliä ohjeistettu tuolla ohjeissa, eli 15 millin laastisaumalla edetään kerros kerrokselta tämän kuorimuurauksen kanssa. Tästä paketistahan löytyy erilaisia metalliosia, siellä on villaa ja valuosia, tulitiiliä ja niin poispäin. Ja kerros kerrokselta, kun noita ohjeita seuraa, niin se matkan varrella selviää, että mihin ne on tarkoitettu. Ja nyt sitten kun joka kerrosta kun muurataan, niin pitää mitata ehdottoman tarkasti. Täällä on tiettyjä mittoja, mitä pitää noudattaa niin, että ne sitten siinä kohtaa, kun niitä valuosia tai muita aletaan asentaa paikalleen, niin ne varmasti käy sinne, ettei siinä vaiheessa huomata, että nyt on liian tiukka kuorimuuraus ja joudutaan rälläkkähommiin. Tuohon tulipesän ja kuoren väliin pitää aina ehdottomasti laittaa villa ja sekin täällä paketissa mukana on. Ja sehän on ihan sen takia siellä, että kun toi kuorimuuraus ja noi tulenkestävät tiilet elää ikään kuin eri elämää, niin se toimii laakerointikerroksena näiden kahden tiilen välissä niin, ettei siellä sitten mitään halkeamia pääse tapahtumaan. Nyt mä oon saanut tämän kuorimuurauksen valmiiksi ja tein sen sillä systeemillä, että ensin muuraan kuoreen ja sen jälkeen sitten rupeen täyttämään näitä sisuksia. Ja tehdään tämä grillipesä ensin, kun tässä ei välttämättä tarvitse käyttää laastia ollenkaan. Eli ensin nämä kannaketiilet ladotaan tänne pohjalle ja sitten nuo kaikki muut osat järjestyksessä. Ja siinä vaiheessa, kun ne on sinne ladottu, katsotaan vähän tuota korkoa, onko ne siellä vaaterissa ja niin poispäin. Jos se on hyvä, niin se on valmis, jätetään se siihen. Mutta jos näyttää siltä, että se vähän kaataa johonkin suuntaan tai sitä tarvii vähän korottaa, niin silloin nämä kannaketiilet voidaan muurauslaastin kanssa sinne asentaa. Mutta kun nämä kuiviltaa tonne ladotaan ja joskus haluaa tätä grillipesää sitten vuosihuollossa putsata, niin se on aika kätevää, kun nämä vaan otetaan sieltä irti ja putsataan ja ladotaan takaisin ja grilli on taas kuin uusi.
Nämä tulipesän tulitiilethän on kanssa valmiiksi leikattu muotoonsa ja nämä kiinnitetään sillä tulenkestävällä muurauslaastilla ja sauman paksuus on noin 3 milliä. Ja tärkeätähän tässä oli se, että sen kuorimuurauksen ja tämän tulitiilen väliin tulee joka paikkaan tämä tulenkestävä villa. Sitten vielä lopuksi muurataan nämä tiililaatat kauttaaltaan tämän kuorimuurauksen päälle niin, että saadaan noi tiilien reijät piiloon ja lopputuloksesta tulee mahdollisimman siisti. Sitten vielä tämä valurautainen kansi tähän paikalle ja se asennetaan näiden tiililaattojen päälle ja tämän tiililaatan ja tämän valurautakannen väliin asennetaan tämä valkoinen villakaistale. Nyt tämän grillin annetaan kuivaa muutama päivä, sen jälkeen päästään kiinnittämään luukku ja savupiippu paikalleen. Sitten varovaisilla tulilla lähdetään sitä lämmittämään ja hetken päästä päästäänkin jo makkaran paistoon. Tämmöinen grilli kun tehdään taivasalle, että siellä ei ole mitään katosta, niin siinä olisi syytä olla sitten joku vanerilevy tai joku muu kantena niin, että se on säältä suojassa aina silloin kun sitä ei käytetä. Näin se grilli pysyy hyvänä mahdollisimman pitkään. Niin kuin mä tuossa alussa kerroin, niin näitä tiiligrillimalleja on useaa erilaista ja tämä matti, mikä me nyt tähän tehtiin, niin tämä ei ole ihan pelkkä grilli. Tässä on myös sitten toi ikään kuin puuhella samassa systeemissä ja nyt kun tästä valurautakannesta ottaa ton keskiosan pois, niin silloin tähän pystyy laittamaan muurikkapannun suoraan. Eli aika monikäyttöinen kokonaisuus.